No niin, ja tervetuloa katsomaan sadatta videota. Eli täällä on minun kanssani pelaamassa tänään Alsu, jonka nimimerkki on Altsu. Sano hei katsojille. Moi. Sitten täällä on meillä Jaakko, jonka nimimerkki on Zeus. Sano hei katsojille. Iltaa tuhannet katsojamme. Joo, nimenomaan tuhannet. Fanbaseja löytyy erittäin paljon ja tälleen. Tätä rataa. No niin, mennäänpäs peliin. Ruinbergiin. Ja montakos miljoonaa tasoisia tankkeja täällä tällä kertaa on. Jaahas. Kutostasoisia tankkeja täällä näin. Meidän nelostasoisiamme vastaan kivasti. Ei se niin paha oo vielä. Riippuu. On noin aika hiton isoja kyllä jo, kun kattelee tossa vieressäkin, kun on noita. Koko ei aina ratkaise. No ei ratkaise, mutta silti ne on jytyn näköisiä. Paitsi toi yksi vitostasona näyttää ihan hiton pieneltä, tai ihan hiton pieni. Aha, tää ei niinku liittyy. Mitä? Mulla on tommonen ihan menne tankki. Niin, mut siis toi yksi on hiton matala, en mä tiedä mikä tankki toi. Niin, mulla on semmonen. Aa, joo. Mä tiedän miksi mulla tulee hirveesti mieleen siitä joku James Bondin tankki. Vaikka James Bondilla on tankki, mutta se on just sen näköinen, että se on James Bondin tankki, jos sillä sellainen olisi. Se on saman kokoinen kuin mun KV:n tykkitorni. Niin. Melkein. Tosiaan kulkee aika kovaa. No niin, no sen se on vähän näköinenkin. Pitäisikö jäädä tähän käppimään? Tulisikohan tuonne populaan? Ja mun kannattais varmaan kattella peliäkin. Niin, no vois tietysti olla ihan hyvä. Niis kaikki hyvin. No meni tähän astikin ihan hyvin, varmaan. En mä tiedä, kun mä oon kattellut. Ja se on tuolla. Jos ei meitä liikuta se. Meinas osua mua. Niin, mutta minua. No niin, nyt voidaan pelata. Jaahan se nyt saatiin uploadattua toi pätkä. Toi meni onneksi tonne näköjään vähän. Kattelen paikkoja. Pitäskö maisemia. En mä kyllä ite viitti lähtee eteenpäin. Kumminkin joku tulee. Kannattais nyt vähän eteenpäin ehkä mennä. No okei. Okay. Sä oot niinku sillä linjalla, että sä et voi edes ampua sieltä. Ja tohon kulmalle, tohon E1:een, niin... Mitä saattaisit saada joskus jotain shotteja? No tonne, missä tää vitosta sotaa kekin. No se on sinänsä hyvä, kun mulla on nyt tässä tämmönen kaveri. Ja suojelija. Niin. Pyrrys enkeli. Mä en siitä ei pystynyt kaajaa, se töksähti siihen, onpas loogista. Tulee mieleen nää ennen päivitystä ajat. Mutta mä en uskalla mennä tohon, kun ton tykki osoittaa tosta tolleen, niin sehän ampuu mut tosta, jos menee tohon väliin. Teikö tässä olisi ihan sama, jos me tultais meidän vitostason tankkeelle? No niin ois. Ota kumminkin näitä. No itse asiassa siitä vois olla vielä yhden levelin isompia. Joo, tai sit se olisi sellainen, että ne olis parhaita. Ketä sieltä löytyy sieltä? Ihmiset älkää työntäkö minua eteenpäin. Eteenpäin. Mun mielestä se on sua omaa saakeli. Hitto, liikaa esteitä. Ei niinku... Mä oonkin tää tapaan tänne SPG:n täältä. Joo, nyt se meni joku valtoon. Mä en tuhoakaan. Mä tuhouduin. Tää tuli tähän mun eteen tällä kivasti. Vois mennä capturea. Mä mietin kanssa, pitäisikö mennä, kun siellä on kumminkin 2 VI-tason tankkia. No, mut ne on tuolla, ne on kaukana tulevaisuudessa. No joo, siellä on 3 kyllä jo, et vois jäädä pyöriin tähän. Johonkin vaan lähistellä. Pyöri, kun otettiin hyvä siinä. Joo. Aha. Ei, tuolla on KV, no sitä, se ei mua pelota. Mä ampun sen.
Anteeksi tämä minun yskäni, tää on ärsyttävää tämä. Joutuu vähän köhimään. Minä pyysin katsojilta anteeksi, eikä sinulta. Eihän minä sinulle nyt mitään pahoittele, hyvänen aika. Sinä saat kyllä kestää. Pakotetaan kestää. Niin. Sulla ei ole vaihtoehtoja. Ajanko? On siellä kolme kappäämässä. Oho, no siellähän on varmaan 5 kohta. Nyt tuli 5 kohta. Eikö mitään mitä tulee vaan. Mä ilkeet sedät tähtäilee minua. Karkuun! Oi, siellä on tankkeja 2 kipaletta. Hui saamari sentään. Nyt jäi kyllä vähän HP:tä. Tulee kakkoseen. Vitos ja nelostason tankit tuolla noin kulman takana. Mä en kyllä niille me 30 HP:llä haastamaan. Pari tankkiä tulee kakkoseen. Saamari soiko ja kohta tulee. Pakeita vähän siitä tankkapäätä nyt kulmalle. Joo, mä menen tähän kulmalle. Paitsi et kohta tuoltakin tulee. Noni, huhhuh. Me voitettiin! Ihmeellistä! Oli aika lähellä kyllä sitä, että paljon toi sai mun damakea, näkeekö se just toi? Ei, en mä ehtinyt kattoon, kun... Ne tyyli kummakki osu muhu. Eikö heitetä yks matsi vielä tähän perään, kun niin hyvin meni. Me tullaan no, vitosilla. No, ihan sadannen ei vitosilla. No hei, nää on yhdet paremmat kuin sun. No okei. Ja tossa oli kumminkin äsken jo muuta. Sadannen videon kunniaksi. Heitetään toinen. Niin just näin. Niin mitäs tämä menittekään taas sanomaan? Niin just. Eli yhden isomman kuin äsken, niin kuin mä sanoin, että käy. No ei oo yhden isompi, noin on 2 isompia kuin äsken. Eiku ei ookkaan. Ei muuten ookkaan, hups. Eiku onko yhden isompia kuin äsken? On. No on, koska on äsken oli veit. En ole mikään lukiolainen. Olet, no. No. Miten se liittyy mihinkään? Lukiolaiset on hyviä matikassa, minä en. No... Miten liittyy... No ihan miten vain. Me ollaan amiksia, kyllä se sun pitäis tietää. Jaa, kenen? Sun! No kyllä kai se mun pitää tietää. No niin. Ja katsojien myös. No nyt katsojatkin tietää. Ei. Oppimies on tollanen amisjonne. Eihän lukiolaiset herranaka mitään pelejä pelaa. Ei ole stereotypioita, mutta... Mitä sä kiiloit? Lukiolaiset vaan pelaa CS:ää jossain... ...kielpäluokassa. Kyllä. Kaikki. Ne pelaa pelejä, mutta ei hyviä pelejä. Sihku tämä henkilöstä. Tämä todellakin on stereotypio. Niin. No niin, kuljes nyt tankki. Hän pääsi tätä mäkeä ylös. Kihmuta. Mä kuljen täällä yksin. Hän pääsi mäkeä ylös. Omppuherra tulee auttamaan. Mihin? No en mä nyt tuu sua pökkimään ylös sieltä. Mikset? Kato muuten sama mappi, missä on eka video tehty. Eli pitäis olla hyvää onnea nyt. Mikäli menee, toivottavasti menee yhtä hyvin kuin viimeksi. Paitsi et viimeksi paras tankki oli nelostasonen. Ei siinä muuta. Ja nyt paras tankki on 7. Toivoa, että menee hyvin. Mä sitä toivon, mutta se todellisuus on hyvässä. Mä toivon teollisesti. Plus vastapuolella on vaan 1 nelostason. No okei, mulla on tärkeä nelostason. Siis mä oon ainoa nelostasonen. Voi. Plus mä just tajusin, että kukaan muu ei tuu täällä. Miks mä menen eteenpäin? Oota mua, mä tuun sun eläväksi kilveksi. Joo, mä jään tänne. Kattokas, missä minä menen. Vähän paha katsoa siis. Sä oot melkein vihollisten beississä. Mä olen. No joo, vähän meillä olisi HC sivuttais kenopaikan. Sivuttais kenopaikka. No tuu nyt kattoo miten mä oon tässä. Ei ois kyllä ilman... Mä tuhoudun. Ilman uutta päivitystä ei millään ois onnistunut. Mä menin ja tuhoutun. Mä spottasin niitten koko tiimin täällä. Ja sait siitä hemmetisti rahaa ja XP. Kiva sivuttais kenopaikka sillä kyllä joo. Eiks oo? Lähdetään. Eikä lähdetä, sä meet edeltä. Matkaa, mä suojelen sua. Joo, mut sä meet silti tosi paljon edeltä. Koska jos ne hajottaa sun... Mulla ees nyt vaan sieltä sen sitten lyhtyä. En mä ja uskalla. T-150, missäkin? Se on tuon talon takana. Ja toi mikä hävisi just kartasta. Vai toi toinen, vai toi kolmas? Toi se kohta ilmestyy tuolta talon takaa tauotus. Mulla ei... Meneekin. Pitäis laittaa silleen, että näkyy tankkien nimet. Se on yksi parempi tasoinen kuin minä, mutta se ei haittaa, mä opinaan se siitä.
Apua, se ampuu varmaan ykösellä kohta. No ei, kato! No aika hyvin ampuu ykösellä, juu. Blinks! Yritä sinäkin nuo ampuu. No, ihan kun mä menisin jotain kutostason takkia vastaan. Huima liunalas. No menin minäkin ja mä kuolen nyt tässä. Niin. Mä en ajatellut kuolla. Mä sen molemmat teläket tuli. Mä lähden karkuun. Janne, uhraa itsesi. Joo. Täällä katsotaan varoa, se ampuu kohta. Ei ammu! Ei ammu, ja mä tuhoudun heti. That one didn't go through. Plus sehän tulee tänne kohta, hittu vaan sehän karkuun. Niin kohtaa se ampuu mua. Siis miten voi olla mahdollista, että meistä kolmesta mä oon ainoa, joka elos, vaikka mulla on huono tankki. Varmaan sen takia, että mä jäin kykkiin tänne, mut silti. Sä vaan piiloudut aina. Ei kannattaa syödä pakina, toi ei kuule hirveän kovaa. No, joo, mut en mä jaksa kääntyäkään. Kyllä mä ihan tarpeeksi nopeasti tuonne pääsen jonnekin piiloon. Se on varmaan yli huomenna perillä. Joo, no en mä oon menossa, siis mulla ei oo määtän päätä. Ei ole perillä paikkoja. Miksi ei täällä oo ketään? Miksi kaikki on jossain perusuusessa? Lähimmät on jossain tuolla. Sieltä tähän kykki. Mä yllätän, kun ne tulee tuolta. Jos ne tulee. Ui, sieltähän se tuleekin. Janne, tapas se. Hitto, eihän se tukka... Tietääksä, et mä oon tässä? Tietää. Miten? Näin. Ei. Aja karkuun. Run for your life! No joo, toi oli aika arvattavissa, että ei siinä muuta. Jos me taidetaan hävitä tää peli. Joo. Sepä oli loistava erä taas. Erittäin. Kukaan meistä ei sanonut tappoo. Joo. No mutta, oiskohan sitten 100. video tässä. Se on siinä. Ollut, että tuota noin. Semmosta meininkiä tällä kertaa ja katsotaan, että millaista ensi kertaa ja missä seurassa ja miten ja koska. Hei huomenna kaikille. Samassa seurassa. Ehkä, saa nähdä. Kyllä. No, voi olla. Joten hei kaikille katsojille.